Tervetuloa seuraamaan maailman ainutlaatuisinta kykyjen etsintäohjelmaa. Tämä on The Noise of Ultimate Superstars. Kuka ansaitsee paikan parrasvaloissa? Kenellä on lahja, jota voimme hyödyntää? Ja on tuleva kartuttamaan seuraavaksi yhtiömme pankkitiliä. Se selviää tässä jaksossa. Mutta ensin, tässä tulevat upeat, ainutlaatuiset, kutkuttavan säkenöivät The Noise of Ultimate Superstars -tuomarimme! Tämän miehen parta ulottuu virheettömiin kultakorviin, ja hänen savuavan kynän merkkejä on saanut lukeakin aikakausilehdistä. Hän on kriitikko Ilkka Purola. Tämä raudanluja manageri pystyy toimittamaan monta asiaa yhdellä kertaa. Hän on Kata Vesman. Tämä mies muistetaan ajalta, kun Nokia tunnettiin kumisaappaistaan. Hän on yhden hitin ihme. Arvoisat naiset ja herrat, Roger Haspin. Kaikki on valmiina siihen hetkeen, jota olette odottaneet. Kohta ensimmäinen The Noise of Ultimate Amazing Superstars -kokelaamme astuu tuosta ovesta. Oletteko valmiina? Avatkaa ovi! Tervetuloa! Astukaa tuonne rastin päälle. Siis ollaan me televisiossa? Kyllä! Tämä on The Noise of Ultimate! Amazing and Incredible Superstars! Ja suora lähetys. Mikä on herran nimi? Mika Rämä. Ja minkä kappaleen ajattelit laulaa koko Suomen kansalle? No tää tuli nykyään tosi äkkiä, mutta... No, sellainen kuin perspektiivi. Mikä? Perspektiivi. Selvä juttu. Hyvä yleisö, Mikko Rajala ja perspektiivi. Aamuruuhka alkaa aina 6:00. Kilometri tuntuu ikuisuudelta. Tuulilasiin räntäsade soittaa tylsän kappaleen. Mä olen nyt jo varttitunnin myöhässä ja väärän kaistan valitsin. Käsin tärisevin poltan ketjussa, ekaa päivää on uudessa tuntissa. Ensi vaikutelmaa ei voi luoda millään. Ja mä kuulen, kuinka Navi mulle hiljaa nauraa liittymää, kun etsin. Kesken kaiken vaimo laittaa puhelimeen viestin. Enna sai tulokset viimeinkin, se syöpä uusiutuu. Mitä niitä päiviä on, kun ei taivaalla näe aurinko. Ja pilviensä takaa helppo on unohtaa, kuinka hyvin kaikki on. Ei tän kuulu olla easy, mehän ollaan vaan ihmisiä. Kai se on niin, että välillä vaan pitää saada asioihin perspektiiviin. Koivukylän nesteen parkkipaikalla, koneen sammutan ja nousen autosta. Päivä ympärillä valkenee, kun puhelinta katselen. Ja mä mietin, kuinka täällä jälleen säälin omaa kurjaa elämää, kun samaan aikaan joku rakkaimpansa menettää. Ei oo enää kiire minnekään. Mitä niitä päiviä on, kun ei taivaalla näe aurinkoon. Ja pilviensä takaa helppo on unohtaa, kuinka hyvin kaikki on. Ei tän kuulu olla easy, mehän on. See you.
se on niin, että välillä vaan pitää saada asioihin perspektiiviin.